Ja Skype-keskustelut jatkuu. Ilta Skypen isoja visuu. Se on iltapala tämmösiä kaksi kappaletta ihania toasteja. Tässä tulee muuten lyhyt video, koska mä lopetan ihan kohta kanella istumisen muutenkin. Joo. Tällainen pikainen. Käytiin vähän informoida. Nyt on monen päivänä. 23.3.2015. Eli ei nyt, vaan seuraavana viikonloppuna. Eli päivämäärä olisi 27.28. päivää. Mulla olisi tarkoitus kyllä mennä sinne, missä Visu asuu. Minä olen täällä. Niin, eli minä olisin tuossa huoneessa, missä Visu on. Ja me kuvattaisiin sellainen kuin challenge-video, mikä on vähän erikoinen meiltä. Plus sitten ehkä uutta komediapätkää kautta sekoilua. Se, no, periaatteessa ne on aika sama asia, mutta... Niin. Mä täällä taas paritan näitä hemmetin vesinokkaeläimiä. Nyt saatana! Vai nyt tuon kummallinen ihminen. Parit täältäkin vittu vesinokkaeläimiä ja lehmiä. Niissä tulee tämmösiä vesinokkalehmiä. Oi saa. Kuppista. Vähän kirkasta. Noin. Näkyykö? Ei näy. Vähän kauemmas. Siellä näkyy vesinokkalehmä. Vesinokkalehmä! Se on! Vittu. Nyt saatana. No on kahdesta eri pelistä tullut yhteen. Ahaa. Aika pirussin laatikoita, hei. Mulla on tullut vesinokkaeläin lähetys. Voi jumalan vittu. Jesus tits. Mistäköhän keskusteltu sinä vähän niin kuin tarkemmin ajatellen? Vesinokkaeläimistä. Keskustellaan nykyhetkestä. Mitä tapahtuu? Putin on lähettänyt 11 hävittäjää Suomenlahden ylitte. Plus sitten se on vielä 50 kilometriä Suomen ja Venäjän väliseltä rajalta Venäjän puolelle 50 kilometriä täysi miehitys venäläisille. Että kiitos sota käyntiin ja paskatykit laulamaan. Mitä muuta nykyhetkestä? Milloin vesinokkaeläin on sanonut muu? Miksi kun ajattelee joku vittu vesinokkaeläin sanoo muu? Muu! Vesinokkaleemää. Täällä oikeesti luki näin. Mitä meidän elämästämme? Ei kai se kummempaa. Silleen olen yrittänyt tehdä paskoja kappaleita. Me ollaan yrittänyt sitä vielä enemmän tehdä paskoja kappaleita. Ja kyllä se minun materiaali oli paljon paskempaa. No riippuu. Sulla on paremman kurssin, mutta väikkäs, että se johtuu osittain myös siitä, että sulla on vähän enemmän niin kuin sitä valmiita loopeja. Niin, kaikki. Mä olen joutunut tekemään melkeinpä kaiken äänen itse. Onneksi mulla on jotakin loopeja, josta mä otan tiettyjä perusääniä ja siitä sitten käytän. Joo. Tämän käytän niinku koko luuppeja. Siis miten syntikkaa? Sitä syntetisaattoria, minkä sä oot ostanut tuolta Juhalta. Sulla pitää sensuroida tuo nimi tuosta, mutta ihan sama. Siis
Mulla ei ole oikeita johtoja sitä varten. Okei. Okay. Mutta siis mä en nyt en tiedä, mistä Fruit Loopsilla voi liittää sen. Okei. Okay. Että se... That's good, ainakin. Mm-hmm. Täällä on... täällä on... Kykloppi, mutantti, rotta, vesinokka, eläin. Jolla on kananjalat. Peli on mahtava. No joo, ainakin siltä kuulostaa. Joo. Misu, mitä sä oot? Pitäisikö näyttää spoileria? Pitäisikö? No ei. Pidetään ihmisen jännityksessä. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Mikä? No mä oon kuksa! Mikä? Selvä. Se oli sen. Ui saatana. Joo, tämä iltaskipä on kyllä erittäin vitun mielenkiintoinen. Laskettelulasit. Onnei. Joo, harrastan laskettelemista. Tai harrastin, kunnes se tuli maksulliseksi. Mm. En ole mikään pro-laskettelija, mutta on ihan semmoinen peruslaskettelija, että... Harrastan kuulokkeita. Pääsen nopeaa alas ja jne. Minähän taas harrastan kuulokkeita aika paljon. Odotapa. Mulla oli, mä ostin ne aikaisemmat kuulokkeet. Nää hajos niinku mitä kuukauden jälkeen. Mä ostin sitten nämä. Plus sitten nämä minun Logitech-kuulokkeet ostin kans siihen niihin aikoihin. Ennen nyt tätä viime joulua. Ostin nämä. Ja sitten... Mitä? Se... Niin, Marley. Täyttä puuta. Kop, kop. Mutta ei ole tuolla vähän liian väsyneitä tähän hommaan. Ai joo. No jumalan pelkälee. Millä mä pääsen luomaan uuden jättiläisen? Mulla on erittäin hieno muki. On. Pimpelipom. Soitetaan pianoa. Joka päivä ja ikinen yö. Tämä on kyllä oikeasti vaan vitu herkkä mikki saadaan. Joo. Voin sanoa. Arva ääni. Arvokkaa tämä ääni. Kaikki saa piarvat, jopa visuukin saa piarvat. Näppäimistä. Mä en nähnyt mitään. Niin, mutta että mulla ei ole käsi näppäimistöllä. Mut sulla on toinen käsi näppäimistö. Ei ole, kumpikkaan käsi ei ole näppäimistöllä. Mä en usko sua. Älä usko, mutta ei ole. Siis nyt... Tiputa jonkun asian pöydälle, mutta minkä? Turitikku oski. Muovin palanen. Mitä hemmettiä? Miksi se kolisee sille, että siinä olisi jotakin sisällä? En mä tiedä. Mikä tämä on? Ei nui herkkää ääntä. Tuosta sijoittanut ääntä. Mikä tämä on? Kuuntele. Revit jotakin paperia. No, melkein. Revit jotain. Se on tämmöinen. Niinpä. Mulla ei tässä kyllä mitään sen jännempää
kama tällä hetkellä. Mikä väli tämä on? Kunnat. Vittu, perkele. Mitä mikä? Mikä ääni? Mitä hemmettiä? Mikä siinä suosi? Häh? Mikä siinä suosi? Playboy Vegas. Mikä ääni tämä on? Se on Rainbow Limsa. Vissu. Nyt istuu. Niin saa, toi on märkä. Perse. Oh, no. No shit, Sherlock. Niinpä. Mie kaivan täältä roskistotakin paperia nyt. Eikä mulle tapahtuisi mitään tuolla. Perkä. Ai saa! Kaus men. Vittu, että tässä on herkkä mikki. Mitä toi kuulosti? Vammaiselta. Huhhuh. Mihin se korkki katos? Ja sun, mitkä tuota muuten muut vielä äänensävyjä? No hui. Kiika tos. Voi vittu, me mennään tukee tuohon leipää. Mä hukkasin se... Leipä tappoi nuoren pojan, kun hän keskustelee kaverinsa kanssa skypeen. Mä hukkasin 100% tämän korkin nyttä. Mm-hmm. Tää hieno. Onko mun mikki tuhoutunut? No se on vähän bassokkaampi. Tehostinko mä just mun mikkiä? Ei ole semmonen niinku diskantti, mutta se on bassokkaampi. No. Mun pitää lähteä etsimään nyt minun sitä korkkia. Mm-hmm. No tuossahan se oli heti jalkojen juuressa, voi ihminen. Voi helvetin vittu. Wow. Pistän tämä tähän sekunniksi elämäämme edistämään. Tuo kuolee kohta. Katsotaan kuinka kauan se saa. Jaa, mitä sitä huomenna? Miksi sä syöt sitä? En mä tiedä. Mitä on huomenna tekis? En vain yhtään tiiä. Aukossa on taas kypeä aamulla ja huomataan, että päivä on mennyt vittu viiä. Vähän... Ja kattoako, tulee joku, mulle tulee esimerkiksi joku mikki-ongelma, mikä on aika yleistä meillä kahdella. Kun tässä on niin vitu huonot liitokset, ettei kestä tehdä näin, niin joskus saattaa liitokset lähteä, niin... Mä en kuule sua! Sori. Mulla on niin vammaisessa paikassa tuo nappi tuossa. Mikä vittu olin äsken sanomassa. Oi joo, oi ei, mä menen taas intiaaniksi. Toi oli rasistista. Jaa, sori, mun pitää tehdä tälleen. Niin, nyt mä muistin.
Pieni hetki. Niin, kumminkin. Nyt mä muistan niin, että kun me ja Visu niinku keskustellaan ja mulla tulee välillä näitä mikkiongelmia, niin sitten kun mä sammutan tässä Skype-keskustelun, eli katkaisen puhelun, niin silloin se on aika yleistä, että huomataan siinä vaiheessa vasta, että puhelu on kestänyt 4 tuntia, vaikka se tuntuu, että olisi mennyt vasta 5 minuuttia, ja ollaan sille, että what the fuck? Vähän niin kuin nyt tämä maanantaikin oli. Aloitettiin aamulla, kun mie en jo päässyt kouluun. Niin aamulla lopetettiin joskus silloin silleen. Eikö lauantaina, oliko se just lauantaien, silloin sitä aikaisempi lauantai. Taisi olla. Niin silloin koko päivä. Aamusta ilta oltiin sitä. Eikö me... No oltiin me yli 12 asti ainakin. Oho, oltiin perkele. Välillä kun vittu kattoo niitä keskusteluaikoja ja... Sitten, no välillä tietenkin on ollut niitä, että on pitänyt käydä omilla asioilla, niin käynyt ja Skype-keskustelu on ollut vaan päällä, mutta... Se olisi, sekin olisi varmaan vaan yhteensä jotakin miinus 10 minuuttia silleen, että me ei puhuta yhtään mitään. Olen siko. Joo, ei jumalan helvetti. Meillä on erittäin hauskaa. Mikä sieltä meni? That's nice. Joo, side boob. Seuraava puoli. Bra. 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 Kaikkea jännää löytyy lokeroista. Tää kaikkea jännää multa löytyy täältä. Hoo. Täältä löytyy tämmösiä jännä. Täältä löytyy tämmöset, kato perkele. Nämä toimii vielä, mutta... Täältä löytyy tämmönen. Perkele. Niin tämmöset. Tässä on vielä toinenkin puoli on tallella, mutta se on täällä solmussa. Niin tuota, nää on vähän hajonnut liitoksistaan vain, niin tuota, muuten toimii ja... Pussista. On ihan käytännölliset. Kato mitä mieleisi. Wow. Paketti, jossa kännykkäni tuli. Seuraava laatikko. Heijastin. Hei, tämä oli mun lapsuuden lempi kirjasarja. Tämmönen. Niin kauhukarta. Kyllä. Mulla, mä muistin silloin, kun tuota, Visu oli meillä, se oli jotakin ala-asteikäinen, kakkos-kolmosluokalla, niin me yritin näyttää sille, että kehitätkö siellä lukia tätä kirjaa? Niin sitten se, mä olin sille, että... kehtää! Itse asiassa ei mennyt noin. Mä sanoin, silloinkin mä olin vaan se tyyli, että... Hetkinen, oota. Silloinkin mä olin tyyli, että mulla on itelläkin noita. Tässä on mulla joku liitokset tähän. Täältä tuli aika arvokas asia. Jonain päivänä. Alkuperäisissä koteloissa, muovisissa koteloissa. Ja... Sitten täällä on pelikin vielä tallella. Alkuperäinen peli. Ei ole latinumia tai mitään. Ja... Kato. Joo. Ja levyykin on ihan ok kunnossa. Totaalisesti raiskattu. Niin. Mulla on tämmöset. Löytyy sitten vielä ohjekirjakin mulla on tallessa ja... Tämä mie on sitten joskus pikkuläppinä itselle, että... Joo. Johtoja. Joo, mulla on... Siis mulla on tämä tälleen... Tämmönen ihana... Ei, tää oli väärä perse. Tämä olisi varmaan jonain päivänä ollut arvokas, mutta vittu tää on vähän niinku hajonnut. Mistä tää onko? Madein. Jaa, tämä oli kiinalainen halpa tuota paska. Ei sillä olisi ollutkaan arvokas. Sitten tätä oli tämmösiä. Tämmösiä 3 kappaletta. PS-pelejä. Killzone.
No kato mikä tämä on. No. Iso musta laatikko. Se on niin iso musta laatikko. Kyllä. Tää on majesteettinen laatikko, sitten koska täällä on... Sitten tämmönenkin perkele, kattokaa. Mä muistan tuo. Silloin kun me pelaan... Ei, niin tässä oli se vitun... Ahai! Sun pitää ottaa se mun... Minigamesissa se vitun... Se... Action Gamesissa se vitun sanapas nyt. Se joku cowboy homma. Elvis, Star Wars, Harry Potter, Jumping Mary, Robot War, West Coast Boy. Tämmönen peli. Tässä piti aina niinku vuorotellen niinku väistää aina jotain ja sitten kun me liitettiin tämä telkkari, niin vittu se oli legendaarista, kun saatiin isolle telkkarille liitettyä tämä paska. Siitä on loppupat. Vittu se oli mukava koti joskus. Tiedätkö mitä tässä sitten mulla on tämmönen, mikä olisi ollut joskus, kun tähän koskettiin vesi. Esimerkiksi oli vettä. Ja nämä oli ruohikosta vähän ylöspäin, niin kuulin, että milloin alkaa sitä vettä, mutta ei tämä kyllä toiminut sillä vaan. Tiedätkö mitä tässä laitettiin tuli? En. Tässä tuli ne minun kuulokkeet uudet. Häh? Tossa tuli ne minun Sonyn kuulokkeet. Koita arvota, mitä tästä laatikosta tuli. Nöhön, olisiko tullut ne sinun toisista kuulokkeet? Njam. Sitten kattokaa, minkä perkele mä olen voittanut. Oli ihan ykkösenä. Ykkösenä silloin. Tämmösen perkele. Vittu saatanan perkele. Voi niin mylää jo. Kyllä. Käsikko mua. Tämäkin on vaikea arvata, mikä laatikko tämä. Taas tämä. Et nähnyt hekeä. Ja koitan katsoa kans kaikkia random shaitaa, mitä mulla täältä löytyy. Kattokaa perkeles, mikä se täällä on. Musta kun kukkaa tätä legendaarista TV-sarjaa. Ota tai jätä tämmönen vitun peli, mitä voi pelata näin neljästään ja yksistään tai... Tämä oli ihan hyvä peli. Tätä oli ihan mukava pelata joskus synttereillä pikkuleen. Sitten täältä löytyy Empin kuvasta löytyy. Hui. Sitten löytyy tämmönen. Nämä on tähän aikaan vuodesta erittäin tärkeät. Mä itse tein koulussa tämmöset. Kovettaja sanoi, että pitää tehdä, niin mitä jää naskalle, missä on vaan tuommoiset ruuit puuhun nupotettuna, että se on hieno. Semmoiset tullut tehty. Joskus teknisessä olla yläasteella. Mulla on täällä joku random ilopillerin lappu, jossa lukee pallikas. Ahaa. Ja tässä on Marlon kulki, että säilytyslouta. Siis no se mun iso Sonyn musta laatikko oli kans minun kuulokkeiden säilytyslouta. Kangas juttu. Mut se on vähän liian iso reppuun. Ja kato, GameStopin kuitti. Sitten tämmönen löytyy akuankkaa, minitaskareita tai näitä roopesetia oikeastaan. Niinhän lukee, että roopesetä. Sitten löytyy... Luotavin näytekä, saattaa, ei. Mitä? Sitten kuule näihinkin olisi pitänyt mennä, näissäkin oli käynyt näissä kutsunnoissa, mutta paskan vitut sinne päässyt, voi harmi. Mainittiin se sille superserville, että miksi en ole päässyt armeijaan. Näkö ihmisi kattomassa. Iso kirja vittu, kunnon vanha tekstivilleriä. Joo. Kunnon tekstvilleri. Kato mitä mulla on ollut joskus käytöstä. Mulla on vieläkin tommonen, se on vitu hyvä puhelin. Kunnon tekstvilleriä löytyy, että hyvä. Tässä ei ole lakku. Täältä löytyy tämmönenkin. Löytyy täältä mitään hyvää asiaa, mitä voisi näyttää. Mulla on täällä kaksi jääkiekkoa. Joiltakin siltä ajalta, kun mä vielä pelasin sitä. Upsista perhe. Official. Ja made in Slovakia.
Nää on kumpikin sama. Mä kärsin nyt tavaraa täällä mun laatikossa. Mullakin. Mulla on tämmönen rikkinäinen taskukello. Näetkö sä tossa tuon särön? Häh? Näetkö sä tossa tommosta ison särön? Joo. Se on ihan totta, että tuhoutunut. Sitten mulla on täällä joku tämmönen ikivanha juttu. Mie yritin, ja joskus tyyliin... Tää on vissi jostakin kolmosluokalta asti. Mie tein, halusin olla tohtori Hu ja tein itselle äänimeisselin. Ahaa. Hui! Toimii vielä. Kattokaa perkele, mikä sieltä löytyy. Hopean oli kaseettina. Tosi ei ole leikkaamaton, joten paskaa. Mulla on voodoo-nukke. Sitten löytyy tämmönenkin perkele. Tämä on ihan hyvä sarja ollut. Mutta tätä ei ole kuule pitkän näkään valmistettu, mikä on aika surkea homma. Katsotaan, millä tämäkin on tehty. Ah, toi on tuo haltijahommeli. Mä olen lukenut noita koulussa aika paljon. Joo. Elfquesti. Mm. Se oli semmonen, että jees. Siinä käykää tommosella osoitteella, jos on vielä hengissä. www.elfquest. Minun vanhalla käsialalla. Hienoa. Mulla ei ole niin kauheasti täynnä randomia. No mulla on täällä tämä minun kova levy, joka on muuten käytössäkin, hei. Sitten kattokaa perkele, mikä siellä on. Herra Hakkarainen Aakkosen. Herra Hakkarainen. Herra Hakkarainen on kuule jätkä, hoi. Sitten lisää roopisetää. Sitten löytyy sudenpentujen retkeilykäsikirjakin. Perkele. Mulla löytyy Suomi-Ruotsi sama kirja. Sitten mulle löytyy sudenpentujen puuhakäsikirjakin. Oi! Jaa, semmosia aarteita löytyy tuolta lokeroiden syövereistä. Syövereistä! No mulla on tässä vieressä kirjahylly täynnä kaikkia Terry Pratchettia tyyliin. En oo lukenut niitä. Sitten täällä on vaikka mitä. Sitten nämä oli silloin kun nämä tuli joskus aikoina, näitä on laittu uudelleen tekemäänkin vähän erilaisia. Silloin kun ne joskus tuli, niin nämä oli vittu legendaarisia. Sormiskeitit. Hui. Kato jätkä mitä meiltä löytyy kirjahyllystä. Meillä on koko tämä paska. Narni. Eikö siinä vielä kaikki? Älä ammu mua. Sitten löytyy tämäkin. Tämmönen mahtavuus. Joo. Lord of the Rings. Sitten mulla... Mutta löytyy 2008-2009 peli Guinness World Records peli juttu hommeli. Aha. Mä halusin alkaa keräämään näitä. Mitä muuta siellä löydät sieltä? Katsotaan, täällä on vielä tämmönen yks lokeron. Sä et ikinä näe. Kyllä. Oli mulla täällä kasaa apuankkojakin. Näitä sai joskus aikoina muropaketeista. Kuinka moni muistaa tämmöset, kun näitä sai muropaketeista? Vittu nää oli legendaarisia. Nyt sieltä tulee jotakin ihme lusikoita. Pokemon! Mitäs nyt? Katsotaan. Saa. Tää
tämmönen löytyy. Raskasta joulua. Kyllä. Ja, ai, taskulamppu. Mulla löytyy täällä jotakin. Tässä on kaikki mun CD-levyt. Kato. Dr. Bombay. Sitten Linkin Parkin toistiksi uusin. Sitten jotakin Skiffy-elokuvaa tunnari remiksejä. Tai kovereita tai mitä sitten joku ikivanha. Joskus tyyliin kans silloin kun olin pieni. Pieni. Tämä kans. Tämä on vaan hirveen vanha. Sitten tätä mietin, mikä tuo on. Sitten tää on vaan joku kasa suomalaista paskaa. Ja. Oi, oi. Sitten multa löytyy seuraavaksi tällainen aika iän vanha esine. Tästä on katto lähtenyt irti. Tällä saattaisi olla jotakin keräilyarvoa. Tällä. Tästä on lähtenyt katto irti. Mikä hemmetti se on? Huono puoli. Se on tämmöinen, että se kolikkopankki. Tänne tippui kolikot ja täältä sai sitten ne pois. Tämä apina vetää sen sitten kolikon tuosta, kun kolikko vetää siihen. Niinpä demonstroin. Ei ole yhtään kuin ääni, ei. Katoppa. Tuo on noin. Ja nappikin vähän. Perkele, pitää tehdä tällä lailla taas vaihteeksi. Perkele, ei kukaan. Odottakaa hetki. Mitä helejä? Älä tuhoa sitä. Yritän olla tuhoamatta. Eli tässä. Vai. No nyt, katsokaa, minä pääsin. Niin, tuossa näkyy se juttu. Mie kuulen itse, niin se on tärkein asia, sun ei tarvitse välttämättä kuulla. Näin, demonstroin tästä näin, kun sapin nyt aluksi ensinnäkin. Eli nyt pitää pitää apina paikoillaan, koska nappi on vähän vilksalla. Katsotaan, että lähteekö se kolikko! Hoho! Sä ryösti sen! Jee! Sitten... Ääni. Sieltä tulee kolikko. Ei, puhe kuulu. Noin. That's simple. Kuuleks sä mua? Näytä peukkoa, jos kuulet mut. Mut sä et, mä en kuule sua. Tämä toimii tämä pekotin ihan hyvin vielä ja tässä on joskus tullut säädetettyä kolikoita, mutta tämä tila on aika helvetin pieni loppujen lopuksi, mikä täällä on. Kun tää monitorimasiina viepii suurimman osan tilasta, toi musta boksi, mikä näkyy täällä tuo, niin se viepii suurimman osan tilasta. Tästä vekottimesta, niin siellä ei ole kovinkaan suuri tila, se on ollut ehkä ihan ok vekotin käyttää. No niin.
Puheesi ei kuulu minulle. Kas nuin. No niin. Eiköhän se ollut aika lailla tässä tämä Nison ja Visun iltaskyypetys. Eli se on Niso ja... Aha. Siis mä en kuullu sua, mutta oot ihan sama. Adios. Nähdään seuraavassa videossa. Hei hei. Näitä ihania vikoja.